No niin, täällä perusleijonat. Ja ajateltiin, kuuluu 2 henkilöä tähän meidän kanavalle. Ja kummakin tekee videoita, etten pelkästään minä. Että. Mutta anteeksi tästä, kun pelataan botteja vasta, että tulee olemaan myös multiplayerissa ihan CSS. Ja kuvaan nyt Bandicamilla tänään. Frapsi ei toimi kunnolla. En tiedä mistä syystä. Enkä mukaan osta. Joo, mutta tähän sivustolle tosiaan tulee Minecraftia, CS ja muita tämmösiä sotapelejä, että sitten kun saadaan PC:hen, ei PC:hen vaan tuohon PS:ään asennettua tuo joku videointiohjelma tai joku semmonen, niin sitten myös aletaan tekemään MVstä ja Battlefieldistä ja muista, kaikista siisteistä peleistä. Tosiaan gameplaytä. Mutta joo. Mutta tosiaan laittakaa kommenttia ja tykätkää tästä videosta ja tilatkaa kanavaa. Että mitä tykkäätte tästä videosta. Aina oli meidän. No kuitenkin. Toivoisin, etten kuolis nyt hirveänä. Mutta näistä meidän videoista tulee varmaan jotain 15-10 minuutin videoita, että ei varmaan mitään sen pidempiä tarvikkaa nyt aluksi olla. Mutta mä laitan stopille sen aikaa, että on tää. No niin, nyt taas pelissä takaisin. Otetaan vaikka avikka nyt tästä. Ja vois ostaa vähän suojaakin. Ja sori tästä huonosta laadusta tästä pelistä, että lagas. Nyt tänne voi tulla kohta ihanat häiriöntekijät kotia, että voi kuulla sitten puhetta, mutta mä taidan lopettaa se videosta tähän. Ja sitten anteeksi tää, kun pelaa vähän huonosti, kun ei oo ehtinyt oikein koko päivänä syödä paljon mitään, niin se kans vaikuttaa sitten siihen, mutta ne laittaa stopille taas. Jatkuu. Ja me varmaan tehdään näitä sitten miten ehtii, niin oisko viikon tai muutaman päivän välein, että ei kuitenkaan joka päivä jaksa tehdä, että aika paljon muutakin, vaikka nyt kesäloma onkin, niin tekemistä, että ei jaksa koko ajan olevan koneella. Ai Joo. No tässä oli vähän tämmönen lyhyt aloitusvideo tälle meidän kanavalle, että nähdään sitten seuraavassa videossa ja tykätkää, laittakaa subscribeja ja kommentoikaa. Joten nähdään sitten ensi kerralla. Moro!